the wings! Tervetuloa uuden jakson Laihan kokkien luottamista pariin. Ja hei, tätä jaksoa te olette odottanut, kun kuuta nousevaa. Tänään tehdään vinksejä kotikonsteen. Eli oikeasti parhaat vinksit tulee frittikeittimessä. Mulla ei ole frittikeitintä täällä, joten mä kerron, miten te saatte tehtyä parhaat vinksit himassa uunissa. Ja sitten seuraavaksihan me tullaan siihen, mikä on paras kastike. No minäpä kerron, en sen takia, että meillä on yhteistyö Texas Peten kanssa, vaan koska se on paras soossi. Tässä on mun lempparit. Ja hei, mainitaan myös, että mä oon maistanut kaikki siipisoosit. Mä oon oikeesti maistanut. Ja nyt mä näytän teille, miten tehdään niin kuin perinteisestä Texas Pete -kastikkeesta oikein maittava soosi. Ja tässä on siis Texas Peten valmiit kastikkeet, mun lempparit. Chipotle, savu chili, todella hyvä, todella tulinen, varokaa. Tai sitten, riippuu päivästä, niin mediumi. Ja näiden välille tulee hotti. En ole käyttänyt nyt vähän aikaa. Mä oon ollut tässä Chipotles-miehiä ja sitten toinen, mikä on, niin mediumin välillä. Eli nämä on niitä valmiskastikkeita, mitä löytyy K-City Marketista ja Prismoista. Jos ei oo, niin Texas Pete löytyy aina. Ja tänään mä kerron, miten tästä tehdään loistava siipikastike. Kylkiäisiksi selleri, porkkana voitte tehdä mitä haluaa, ristikkoperunata. Niitä mä en rupea teille tekemään tänään, vaan näytän, miten ihan perusliekkisiivet muunnetaan täydellisiksi kanasiiviksi, saadaan hyvän rapsakat ja jne. Sitten mä teen vähän dippiä teille, pari erilaista, ja kyllä te tiedätte, kuka me sitten kutsutaan maistamaan. Jatkossa joskus harmaassa tulevaisuudessa voidaan tehdä sellainen studio-olosuhteessa, missä on frittikeitin jakso, ja mä oon ajatellut jopa kutsua teitä sinne muutaman mukaan kuvauksiin ja maistelee sitten siipiä. Okei. Okay. Nyt sitten aluksi meillä on tämmösiä marinoituja siipiä. Pestää tää marinaadi pois. Tää pilaa tää marinaadi ton hyvän maun noista kastikkeista. Pyöritetään vähän tuolla noin. Ja kaikkihan ei lähe aina. Muistakaa, kaikkihan ei lähe. Et niitä on ihan turha yrittää edes pestä pois. Mutta suurimmat osat. Ja jos löytyy Atrian maustamattomia siipiä, joku sittari, niin ostakaa niitä. Niitä ravintolatkin suurimmaksi osaksi käyttää Suomessa, mikä on tosi harmi. Ja sitten kun mä teen sen toisen jakson, niin mä näytän, mitkä on niitä parhaimpia. Noin. Sitten vedet pois. Levitellään siivet pellille. Näin ikään. Sieltä niin. Kyllä. Ja sääntö. Nyt tulee tärkein sääntö. Normiuuni, levinuuni, 250 astetta 15 minuuttia plus. Sitten käännätte 150 asteeseen 15 minuuttia ja uudelleen 250 astetta 15 minuuttia. Eli 45 minuuttia. Kiertoilmauunissa aika on noin vähän vähemmän, 10 minuuttia per rundi. Eli sinne laitetaan chicken wings, 250 astetta, 15 minuuttia. Hyvä. Hei, sitten isketään dipin pariin. Eli aluksi mä duunaan tommosen perus aurajuustodipi. Eli mitä tähän tulee, on aurajuusto ihan sikana. Näin. Mä dikkaan itse aurajuustodipistä. Pannaan kermaviili. Pippuri.
suola. Ja sit sekoitetaan. Ja tää aurajuustodippi kannattaa laittaa aina vähintään 8 tunniksi tuonne jääkaappiin maustumaan, että siitä aurajuustosta irtoaa se maku. Taas muuten on lasit tuossa pöydällä, mutta ei kai se ole oleellista, onko mulla lasit päässä vai ei. Koska tää on Laihan kokkiin ruokaohjelma ja tää on meikän ohjelma, niin minä päätän. Ja mitä kokki tekee aina? Kokki maistaa. Aika hyvä. Aika hyvä. Sitten seuraava dippi. Otetaan tosta, kermaviili sinne. Suola. Pippuri. Texas Pete. Eli tää on ihan basicki. Tää on niinku Lärvisen punainen kastike. Pankaa semmonen 3-4-6 ruokalusikallista. Tohon noin. Ja sekoitetaan. Näin ikään. Ja mitä tekee kokki? Kokki maistaa. Voi jopa vähän laittaa lisää. Noin. Pannaan tota, vähän tota mediumia siihen vielä päällekin. Näin. Voisi juoda tämän. Se sinne maustumaan kanssa jääkaappiin. Ihana potku tulee tosta Texas Petestä. Sitten seuraavaksi tehdään se kastike. Eli mitä tarvii basic Texas Pete kastikkeessa? Minäpä kerron. Te tarvitte Texas Pete kastikkeen, rasvaa, voita ja kattilaa. Follow me. Ja tässä kastikkeessa te itse määräätte sen kastikkeen tulisuuden. Eli jos te haluatte mediumia, mitä me tänään tehdään, koska mä tiedän, että meidän maistaja, rakas ystäväni, ei tykkää hirveän tulisesti. Tänään tehdään medium kastike, silloin se tarkoittaa 50% rasvaa, 50% Texas peteä. Eli sulatetaan voi kattilaan. Tonne noin. Sinne lähti. Pannaan vähän lyytiä siihen lisää. Sulatetaan voi kattilaa. Sitten kun tuo rasva on sulanut tonne, niin kuin nyt on kokonaan, niin sit puolet vaan Texas peteen, jolloin me saadaan täydellinen siipikastike. Ja sit sekoitetaan. Kattokaa tota väriä. Ai, se on siinä. Se on luomus. Se on luomus, saatana. Ja mitä tekee kokki? Kokki maistaa. Tää on täydellinen. Meillä on kastike täällä. Meillä on, otetaan vinksit. Ne on ollut nyt uunissa sellaisen reilut puoli tuntia, aika rapeen näköisiä. Ja muistakaa, että vinksit aina pitää pyörittää nyt tässä jälkeenpäin, niin tossa kastikkeessa. Eli otetaan tosta kulhoon noin, toi pois. Ja kumpi kamera, näette täällä on vinksit ja ihanan rapeeta. Sitten me otetaan tää kastike. Ja kastiketta ei voi olla liikaa. Nyt se, ai saatana. Ihanasti ui siellä. Ja nyt, jos katsotte, niin ai saatana. Ja
tässä vaiheessa mä en vielä maista, mä haluan opettaa vähän rehellistä perheenisää, rakasta naapuriani. Samia, miten syödään vinksejä? Ja mä luulen, että niiden perheessä tuu vaan ihan rohkeasti, Sami, mitä äijä. Kaikki hyvin. Kiva nähdä taas. Suoraan lenkin. Eka kysymys, syödäänkö teidän perheessä vinksejä? Harvemmin. Joo, mä uskon näin. Aika tänään paljon soossi. On. Kunnon voi kastike, tiedät sä. Mut hei, tänään maistetaan, niin tästä eka tota. Ja mä dikkaan ite näistä kaksi uisista. Hei, mä oon joskus nähnyt video. Joo. Mä yritin sitä kerran. Mä kävin huukista jossain syömässä. Okei. Okay. Sä painat sen jotenkin. Kyllä, joo. Kyllä. Sä saat opettaa. Mä opetan sen just nyt sulle. Onko tota... Mä teen dippejäkin äijälle. Okei. Okay. Montako haluat? Montako vinksiä syö? Kolme menee alkuun. Okei, okay, hyvä. Siellä on aurajuustodippi ja sit tässä on semmonen Texas-pete-dippi. Joo. Ja tosiaan, miten vinksi syödään, saatat tästä kaksi luisen. Onks väliä kummasta päästä? Niin? Joo, siinä on luut tuntuu siinä toisesta. Joo, täällä on luut. Tällainen kynäote, semmonen vähän niinku saksalainen pipariote, kun sä runkkaa. No sä et tiedä semmoista mitään, mut anyway, niin sit sä painat sen tosta, tulee tohon alle, luuta pitki. Sitten sulla on se liha siellä. Sitten sulla on niinku dippitikku. Sitten sä voit maistaa aurajuusto. Mikä toi toinen on? Se on chili dippi. Kumpi on miedompi? Aurajuusto ehdottomasti. Reilusti sitä. Äijäkin on tommonen luuviulu, niin saat ottaa ihan reilusti. Hei, luuviulus tuli mieleen. Mm, no. Muija sanoi mulle, että onks mä lihonnut himas. Älä. Joo. Mitä hän vastasi? No mä vastaan, mä olin hetken hiljaa, mä olin funtsia, että vittu mitä ruokaa me ollaan syöty viime aikoina. Se on totta, joo. Ja mun on pakko jompa sanoa tähän väliin, että työt sä mitään muut kuin tämmöstä. Se olisi varmaan kiva nähdä oma pilikin, kun käy kusella, niin ihan oikeesti voitaisko me alkaa syömään yhdessä vähän terveellisemmin? Terveellisemmin? Ei kun ihan tosissaan. Eikö? Joo. No? Mä kävin lenkillä. Ootsä käynyt tässä? Tässä on kivat maastot. Ei, mä oon parkkipaikassa käynyt tähän himaan. Niin? Niin yhdessä voidaan alkaa käymään lenkillä. Aa, tietenkään. Eikö sulla jotain betsiäkin? On. Noni, mitäs tykkäät? Aloitetaan siitä, että näetkö miten hienosti liha irtoaa. Ei, nuija päille sä et voi tehdä noin. Amatyyri. Et no näet kaks luisia vaan. Näetkö miten ihanasti irtoaa? Mä tykkään, kun nää on tosi rapeita. Kyllä. Ja hei, kotikonsteet. On. Ja tähän väliin mun on pakko sanoa, että tää ei oo liian hotti mulle jotenkin. Joo. Tai voi olla, että lenkillä tuli tarpeeksi muutenkin hiki. Et sit se hiki ei puske niin pahasti läpi, mutta... Mut tässä on se jujuna, kun sä ostat tän kastikkeen. Mm. Ja sä voit itse säätää, kun tulisi sä teet siitä lisäämällä voita. Ja sä voit itse kompensoida. Jos sä haluat mediumia, sä paat puolet sotaa, puolet rasvaa. Okei. Aika catchy. Todella hyvä. Se on, tää on paras siipikastike, mitä mä tiedän. Ja sultakin luonnistuu jo. Ruvetaanko teidän perhe syömään siipiä? Ei. Eipä tietenkään. No, nyt sitten vähän kouluarvosanaa. Tai ykkösestä vitosen, mitä meillä on ollut. Mä sanoin, että... Onko lisää? Mä jätän väliin. Kato, ei mene kaikki kyllä. Okei. Niin mä annan femman näille. Oi! Pau! Oliko eka vitonen tässä? Oli. Ai saan! Kiki! Ja se tulee, mä en tiedä, olitko laittanut vähän enemmän voita tonne? Oli, siis mä tein sulle vähän miedommalta näitä videolta sitten. Okei. Okay. Niin, ei ollut mulle liian tyyli. Dippi oli ihan hemmetin hyvä. Okei, mä jätin chili kokeilematta. No. Mut oli niinku... Yes. Ei voi vähentää mistä. Hei, vinksi jakso ja vitosen antaa. Kyllä. Vamos, kiitos. Hei, mä lähden suihkuun. Suihku. Urheilija, rehellinen perheisä Sami antoi vitosen. Yes! Mä olin fiilareissa. Hei, vinksi jaksot vitosen. Mut tärkeintä, niin kuin huomaatte, voi Texas Pete oikeassa suhteessa ja rapsakkuuden saatte vinkseihin, kun muistatte 250, 150, 250. Ja tärkeintä, kun ostatte noita valmisvinksejä kaupasta, on se fuck te marinaadi. Jos tykkäsitte videosta, tilatkaa kanava, kommentoikaa mitä haluatte katsoa ensi jaksossa. Nähdään. Arrivederci.